No heippa, nyt jatkuu julkisen puolen ja yksityisen puolen neuvottelut. Molemmilla puolilla tuntuu ikään kuin henkilöstö olisi vain menoerä. Suomen talous kumminkin jatkaa koko ajan nousuaan ja sen nousun tekee muuten työntekijät. Sen takia meillä on julkisella puolella ja yksityispuolella koko ajan keskustelussa se, että palkkakorotukset pitää saada. Samaten julkisella puolella lomarahaleikkauksen kompensaatio pitää tulla siten, että se ei syö julkisen puolen palkankorotusvaraa. Meidän pitää huolta, että ihmisillä on rahaa ostaa ja kuluttaa ja palkalla pitää tulla toimeen. Siis edelleenkin #palkatkuntoon.